Tiistai 25. päivä lokakuuta. Treenit tänään tulla Hipposhallilla. Siellä on tätä Hipposhallin kierroksia, mailin kierroksia tiedossa. 7 kappaletta. Vielä ei ole aivan pimeitä tullut, että vähän näkee. Katsotaan puolen tunnin päästä, että minkälaista on. Mitenkä kamera kuvaa hämärässä ja näin poispäin. Ja myös se, että minkälaista materiaalia saa aikaiseksi. Katsotaan myös, tuleeko toi Hyttisen Antti kaveriksi vai saako itse juosta. Tuosta vähän peruuttelen saamalla tätä kotipihalta. Ylämäkeen käännös tuosta ja sitten Hipposhallille verrytelleen. Siinä olisi 6 kilometriä matkaa, että kyllä se voisi mennä, mutta ehkä pikkasen pitkä. Siitä tulee reilu 10 kuitenkin sitä Hipposhallin kierroksista. Täällähän on varsin kodikasta ja lämmintä. Olisiko 5, 6, 7 astetta lämmintä. Käyn tuossa veskissä sisällä vielä. Tosiaan juostaan tuolla taskulla menevää pyörätietä tänään. Nyt tuo Keuruun maili ja pidän tätä nimeä yllä. Keuruun maili. Johtuu siitä, että Keurun kisailijoiden Juha Kukkamo, Vesa Kukkamo, Ari Sarja, Hannu Moilonen, YM aikoinaan juoksi sitä ja se nimi tuli sitten siitä sen mukaan. Käydään hallin puolella. Joo, täällä on autokin vielä ovet, ei ole koronan vuoksi niin kuin oli kiinnikin välillä. Taksi ja lähdetään verkkailemaan kellot päälle vaan. Lähdetään Anterolle. Terve! Andro olla tullut jo. Mä käyn kiertelen tässä 15 minuuttia. Tuossa näkyy lähtöpaikka tässä ja tuonne päin. Moi! Siellä oli kannustusjuoma. Lähdetäänkö kohta? Onko täällä jo valmiita? Meillä on 10 vaille. Joo, okei. Okay. Katsotaan, tuleeko se Antti, jos se tulee, niin mä oon kierroksen kerennyt juosta sitten siinä vaiheessa. Jos se Hyttisen Antti tulee, niin mä oon kerennyt kierroksen juosta sitten siinä vaiheessa. Kun mä sanon, että 6 aloitellaan, niin... Paljon se kello nyt on? No 10 vaille. Joo, no, nyt pakko aloittaa. Niin, mulle sopii, että aloitellaan nyt ja... Joo, sopii sulle. Mä oon verrytellyt 2 no, kilometriä, sitten että... Sitten ei mistä ammuta, kun niin. Ketran kierrosta ja pistetään tähän. Saatko soille, kato kun me on menty, niin saatko tosta painettua? Niin se menee pois päältä. Mistä se painetaan? Tossa on näppäin. Joo. Pitääkö se noin siirtää pois siitä? Joo, no sen voi varmaan. No. Niin jos laitat sen pois tosta, kun... Joo. Aika pian. Hyvin menee. Mä Kierros.
päällä. Joka kierrokselta. Joo, se on päällä. Sammutat. Mä vähän loppuraporttia vielä. Se oli päällä muuten, mutta silloin lähössähän se ei ollut päällä. Ai se ei ollut silloin? No ei ollut. No. Sitten mä tajusin, että se on päällä. No ei. Ei haittaa. Olikin 7 kierrosta kuvattu. 3.45 oli suunnilleen vauhti. Syke oli 160. Lopussa oli 165. Vauhti oli 340. 345. Kantero suunnilleen. Hyvä keli. Pitävä alusta. Hyvä valmentaja. Ennen kaikkea. Eka kierros oli 6.05. Sitten vähän tippu 6.10. Sen jälkeen en ole varma noista kierroksista. Joo, vauhtikestävyyttä. En tietysti se 10 tuossa aika lailla, kun 6 kierros tulee täyteen. Mm. Se oli 36.51 oli. Anteron kellolla oli siinä vaiheessa se. Kokonaisaika oli tullut sen verran. Mennään vielä käymään vielä hallin puolella. Joo, kyllä. 20 saa loppuverkkaa vielä. Mennään tuonne hallin puolelle ja vieläkin voisi vähän kuvata jotakin. Ei se Antti tullutkaan sitten. Nytkin se Antti vähän tuossa odotteli. Ensi kerralla tai toinen kerta toivottavasti. Ei kuvata vielä hallissa reenejä. Se on sitten oma treenikerta erikseen se. 2 kilsaa vielä verkkaa sen jälkeen, että tuli 10 kertaa 100 tuossa rullailtua. Jalat hyvässä kunnossa, kun eilen hieronta. Lämmin keli täällä, niin pitää ulkona verrytellä. Ai pitäisi muuta kuin videoita sitten jossain vaiheessa tekemään. Moro!